Tääkin on vaan näköjään joutunut vähän sen kärsimykseen. Näitä pitäisi kaikki aina säilyttää jossakin pumpulissa. Ei se vielä valmis oo. Pari pikku hommaa. Ei tämä mahu. Vie takaa. Pyry perä. Ottaa moottori pois ja saa pakoda. Ajappa pitää vähän tätä moottoria, mikä tuonne laajaa. Mistä se ottaa? Mahu voi vähän vaikka avi. Hyvä! Näin se kaukana. Ei sinne paljon jäänyt väliin. Ja muu sarjasta pitää tulla väliin. Tuossa on tommoseen saa. Tää on 7 millin. Niin on. Mahtavaa. Panu toi mulle tämmösen, mä en tiedä miksi tämmösen. Miksi sä oot pannut 8 millin? Se piti olla se. Kun aika lähelle, kun se moottorin päällä rakentaa. Niin, mutta sehän onhan se käynyt siellä jo sitten. Käykö hakkeen se ahtimes on tuolla pukukaapissa oottelee. Lämpimä se peitto on kääritty. Tuleeko se ennen 11 myös? 11 tai 10. Nyt tarvii 10 millin tai 8 millin pultteja, millä me saa laittaa tää tonne holleihin. PT Racing Pyry tosiaan kävi meillä tänne heppailemansa viimeksi kiinni tuohon kohaan, että mihin tulee pakosarja, ja niin se vain kotona sen väänsi nyt valmiiksi ja se on justiin hyvä. Noita se ei ollut vielä hitsannut loppuun, että tarkastettiin tuo, että se on varmasti oikeanlainen. Näyttää kyllä hyvältä ja se sopii sinne aivan hyvin, että ei ole mitään ongelmia. Laitetaan ahin paikalle. Katsotaan vähän. Ei se muuta vielä voi heilua. Ei meillä mene vaihteekaan, jos se tuo tulee heilua. Eikö ole näin? Tää on harjaantunut aika hyvin tähän. Sokiaan liikkumiseen. Niin, tai siis, että yhdellä kädellä pystyy pitämään pulkkia paikalle ja ruohan mutterit kiinni. Ja kannattaa lehen turpua sitten vielä yhdessä. Yksi pulttiin me. Eikö? Tykkää toista suunnista. No niin. Jaha. No ei se hirviästi saa siellä liikkua. Täällä joka paikassa menee kyllä sormet väliin. No sehän riittää. Tässä on niinkö varmaan pieni väli. Sentin verran. Misäpä? Tuossa. Joo. Sen ei mitään rikoa vaikka se sitten. Joo. Jos käydään alakautta kahta. Onhan sillä kyllä. Laitetaan tämä kuuleri tähän holliin. Mä kääntää vähän ylöspäin ja siihen vaan tiukka mutka, niin saa. Pitäisikö nostaa sittenkin ylöspäin, niin se tehdään, porataan nuo reijät tähän hökkeliin. Yhtäkö oli suoraan kaulaa hyppiä tuikka. Miten se nyt sitten ilmanputsarin ylöspäin? Ylöspäin, tähän näin tähän eteen. Työnnetään se.
Semmoisella hirveällä töttörillä kierrätetään sitä just. Tää on niin nopea valmista, mehän keretään melkein järjellä ajaa. Ja sitten ei panna suoraan niitä alle. Tuolta on nurkat halaki. No, Hyvä. mitä? Tähän ei viitti laittaa semmoista mitään älykorkia. Jos mä haluan yhtä paljon tehua, niin täällä on näin korkia. Sitten se tulee taas pellistä alo. Niin sen takia, me laitetaan 2 ja kierrätetään molempien läpi. Mehän ei tarvitse tuonne tuloa, sitten tästä hyppää tähän ja täältä sitten pois. Joo. Sano nyt jotakin. Pakko tehdä vai? No ei, mutta mun mielestä ne on siinä järkevä. Niin jos niitä rupeaa tänne virittää, niin ei. Niin. Sitten tuonne allekaan, ne ei mahu, niin pannaan ne. Niin tai niitä kannattaa tuohon eteen laittaa. Ei. Tähän näin kerran tullaan. On ne niittimutterit vaan mahtavia keksin. Se tuli nyt tää öljynjäähdyttimet tuli tähän kuulerin päälle ja me tehtiin Flexissa tosiaan tänne tämmönen kiinnikelevy, niin se on keviä ja hyvä. Painettiin niittimutterit sitten siihen Flexiin. Tää on pölykarbonaattia. Täältä lähtee ahtoputki turpolta. Tähän hitsataan, se katkaistaan tuosta ja hitsataan 90 lähtee ja me saadaan sitten tehtyä tähän oikeallaan. Se kiertää pikkusen tuosta noin, että siinä on pehmeät kurvit ja öljynjäähdyttimet tosiaan tässä. Tälle puolelle niin täältäkin laitetaan ylöspäin lähteen, niin saadaan kuulerille menee nätisti. Tulee hyvät ja hienot. Ja se on nyt kiinni siinä, että se tukevoituu tosi paljon, kun saadaan ne vaan kiinni tästä ylhäältä, että on 8 mm pultilla tuolla alhaalta kiinni. Tää on muuten vieläkin hepi tää itse eturauta. Tämmöstä hitsatus. Mutta joo, siinä ne on. Ihan asiallinen. Ja täällä on tosiaan tilaa sitten vielä, että katsotaan vähän imulämpöjen kanssa, että miten meidän käyttää. Meillä on tähän jo flektit, jos sattuu tarvitteen, mutta tää on 100 millinen kenno, niin emme ehkä tarvita siinä ollenkaan niitä. Sen nyt näkee sitten, että tarviiko vaiko ei. Tiedätkö nää nyt tapahtuu? No. Jos mä asun tällä listalla johonkin maahan, niin tulee kipinöitä. Näytä. En näy. Minusta tuntuu, että se oikein odotettu tältä, kun kohtaisistakin lentäisi kipinä. Ai! Kato! Eikö jaa, tää oli pois päältä siksi. Nyt. Näyttikö se toimii? Mahtava. Pari kytkentää vielä, niin sitten me voidaan huuottaa näitä flektejä ja kaikkia niin paljon kuin me halutaan. Hei, tiedätkö mikä meillä muuten on unohtunut ihan töysti? Meillä ei sille pärille mitään laturipaikkaa. Me halutaan sekin muuten laittaa. Mutta tähän itse asiaan. Tämähän on hieman venepohjainen tämä meidän relais-systeemi, niin meillä ei oikeastaan tällä starttinapille mitään järkevää. Mä en oikein tiedä, että mikä me laitetaan. Pilkapum. Underwater light. Käy sen itse starttauksen näköinen. Otetaan tuo running light ja jätetään tuo light pois sieltä. Olisiko se hyvä? Blower. Tai ilmastoinnin. Laitetaan tuo running light ja leikataan sitten tuo light pois. Kato. Meillä on nyt virra päälle tuosta. Tik. Silloin lähtee purkki päälle. Meillä on niin, että kun päävirrat laittaa päälle näin. Niin silloin meillä ei ole vielä missään niitä virtoja. Muuta kuin vesipumpulla. Sille me halutaan se, että mun ei tarvitse laittaa purkkia päälle ollenkaan. Että me saa vesipumppu, että se hoitaa tuolla itse itseään. Niin silloin kun ollaan parkissa, niin jätetään vaan päävirrat silloin päälle.
Tuosta kun painetaan, niin lähtee purkille virta. Ja tuosta niin startataan. Ja tää on tosiaan palautuva. Sitten meillä nyt ei ole kytketty tänne vielä noita muita, mutta tuosta saadaan valo päälle. Tuolta saadaan pyyhkiä päälle. Tuosta saadaan tuulilasin lämmitys päälle. Tuossa on sitten tuommoinen line lock. Se muuten pitäisi lähteä päälle. Toimii. Ja tuohon meillä tulee ne stereot sitten kohta. Semmosta. Niin flekki. Ja valot. Laitetaan pimiä. Aika tyylikäs. Joo. Välijäähtin löysi paikkaansa siitä. PT Racingin muokkasi sen tuohon meidän mittojen mukaan, niin tuli viimeisen päälle. Saatiin oikeaan suuntaan tuo lähtö, siinä on 3 tuuman lähöt nyt molemmissa päissä. Ja tää on tosiaan 100 milliä leviä tää kuuleri. Ja on testattu, että pitää. Niin se on saatu valmiiksi. Pakosarja on tuolla tosiaan paikalla, sehän silloin viimeksi katseltiinkin sitä. Ja se on nyt hitsattu täysin valmiiksi ja se sopii oikein hyvin sinne. Jarrulinjoja alettiin jo vetää täällä. Ne ei ole vielä paikalla, että laitetaan kiinnikkeet niihin sitten, mutta ne on nyt veetty valmiiksi sinne. Tänne tuli etupäähän on niinkö jakopalanen on täällä T-haara, että täältä menee sitten etujarruja. Lähtee tuolta ja menee tuonne. Ja takajarruilta lähtee suoraan, niin se menee tähän. Eli meillä on täällä tää sähköinen line lock. Niin tällä sitten saadaan takapää kytkettyä pois käytöstä, jos halutaan tehdä pikku burniksia. Se on sitten semmoinen. Ja tässä muutamalla saa toiseksi. Ei mitään ihmeellistä etupäässä sen enempää. Sähköjä. Niitä tehdään koko ajan, mutta kun niissä menee niin paljon aikaa. Tuntuu loputtomalta työmaalta.